Koe maailman parasta balettia. Olavinlinnassa 11. elokuuta. Tervetuloa kauppakeskus Prismaan. Uudistetulta palvelutiskiltä saat aina tuoreet kalat ja salaatit. Lisäksi voit valita oman grillimme valmistamat kana- ja lihatuotteet. Laadukkaat tuotteet ja asiantuntevan palvelun löydät Sokoksesta, keskeltä kaupunkia. Yksi pysähdys, kaikki palvelut. ABC Savonlinna. Tervetuloa kesämagasiiniin. Minä olen Aino Aktee. Saimaa ja sitä ympäröivä luonnon ihanuus sykähdittivät minua jo vuonna 1912, kun järjestiin Olavinlinnaan ensimmäiset oopperajuhlat. Rakkaat ystävät, viihtykää kauniilla Saimaan seudulla, joka tänäkin kesänä hemmoittelee kulttuurin ja matkailun ystäviä suuremmoisilla elämyksillä. No, mä oon Huuskosen Tare ja täällä Herttuassa kokkina ja mä oon sitten samalla tuossa tuonne eräkokkihommiakin tehnyt, kun koulutuksen saanut siihen. Ja tänään päivänä meillä olisi tarkoitus tuossa tehdä ihan tuommoisen yksinkertainen ja hyvää haukiateriaa tässä nuotiolla. Eli pannaan haukea palasina pakettiin, pötkyyn ja kypsenellään tässä nuotiolla sitä. Kasviksia sen kerran. Katsotaan sitten, mitä sitä syntyy. Tai ensin me pitää saada kunnon tulet aikaa, että voidaan tehdä mitään. Eräkokkailu ja nuotiokokkailu on hauskaa, kun siinä voi toteuttaa ihteessä ja näitä kotimaisia raaka-aineita vallan mainiosti. Ja hauki on yksi hyvä meidän kala, mitä kannattaisi käyttää enemmän järvikaloista. Tässäpä on alkutarvikkeet, mistä ruvetaan tekemään. Tästä se lähtee. Ihan kuin graavilohta, samalla tavalla leikattu. Ja hauvassa kun löytyy ruotoja, niin niitä sitten on. Sille ei voi mitään, sen raksahtelee terässä. Sitten ruvetaan latomaan tähän haukkipalasia. Voi tai plevinpaperin päälle, minkä alla alumiinifolio. Pannaan leikattua haukea vierekkäin. Tällainen levy. Ja kahdesta fileistä tulee just sopiva. Siinä on noin puolisen kiloa kalla, mutta selvä. Sitten ruvetaan maustamaan. Eli tästä laitetaan valmista kalamaustetta vähän se. Tää on kaiken näköiset mausteet. Tässä on oikein hyvää tähän. Ihan aavistus sitruunapippuria. Ja suolan käytössä pitää muistaa, että mausteessa on suola, että ei laiteta ihan hirmuisesti suolaa. Vähän pitää olla kuitenkin. Sitten lisätään tämmönen porkkana purjo sipuli seos tasaisesti. Tämä tuo sinne mehua lisää mehukkuutta sitten kalalle vielä, että antaa nestettä sinne, niin se kypsyy paremmin sitten, kun se lähtee tuommoinen neste, vaikka kalasta itsestäänkin lähtee. Selvä. Sitten vielä voita siihen, mikä kruunaa koko herkun. Voi antaa lisää mehevyyttä. Kun hauki on kuiva kala, ei ole rasvaa yhtään, niin voita pitää olla runsaasti. Ruvetaan tekemään rullaa. Onko kääretortu rullaaminen? Käännettä. Vähän voita pannaan kasaan ja toiselta puolelle avitetaan. Tehdään tasainen pötky, päät umpee. Käännetään ympäri ja ruvetaan pistämään folioon päällimmäiseksi. Ja mausman tiukalle. Päitä taitetaan sisälle. Pannaan vielä yksi kerros foliota siihen, että mehut pysyy sisällä varmasti siellä. Mausteet ja aroomit. Vähän vaan. Pötky. Ja sitten tehdään semmoinen
karamellipaketti, kierrättää nämä päät. Päät niin kuin karamellissä, sillä he tiukennetaan. Ja siinä meillä on kalapaketti valmis ja viedään se kohta tuonne nuotion loimuun, mutta tehdään kasviksia lisäksi sen kaveriksi. Täältä sitten laitetaan reiluun kokoon suikaloituva kasvista. Tässä on lanttua, porkkanaa, punajuurta, purjoa. Niitä vaan nostellaan paperille. Punajuuri antaa hyvän säväyksen tänne väriä ja makua. Pikkusen vähän suolaa. Tuolla viisi. Tuolta timjamia, se antaa kasviksille erittäin hyvä. Timjamia antaa hyvän maun tähän. Ja sitten tuore juustoa, kosteutta antamaan ja missä se muhisti tuolla nuotiolla. Tässä on yrtti tuore juustoa, sitä pari kolme lusikallista nostetaan sinne. Tuolla vielä. Ja makujahan voi käyttää mitä itse haluaa. Juuston makuja ja muitakin mausteita. Jos haluaa niin valkosipulia. Voi käyttää erittäin hyvin täällä. Se antaa hyvää potkua. Ja taas tehdään tää käärö. Paperista ensin. Työnnetään kaikki loput sinne. Käännetään se ympäri ja kierretään folio. Ja tiukkaa, että siellä pysyy mehut sisällä taas. Näin. Tää ei muuta kuin tuonne nuotiolle sitten nämä pötkyt. Tästä se lähtee näin. Selvä, laitetaanpas tuosta, niin tuonne laitetaan kalaa. Ja pannaanpas kasvista sinne viereen. Siinäpä ne muhivat. Siinäpä ne muhivat. Ja puolisen tuntia, niin se on sitten valmista. Semmonen mikro, että kyllä tässä on kyllä ruoka kypsyy, että... Ja tässä alkaa olla kuule kypsää tavaraa niin pehmosta jo, että... No mistä sä nyt oikeesti tiedät, että se on se, kypsää? Jos katsotaan noita kokeilemassa, ne on ihan kovia, mitkä ei vielä ollut tässä. Joo. Ja nämä kun on ollut tässä kypsynyt, se kalaliha, kala ja kasvis kypsyy, niin se pehmiä. Oot sä niin, kokeillut, että sä... polta sormias. Sä tulet se antaa periksi. Joo, mutta ei tosiaan niin kauan ei parane kokeilla. Kyllä, se on aika lämmin. Tihkuu mehut läpi jo jostakin. Aha. Joo, se tuntuu, että tästä alkaa olla valmista tavaraa. Muista, että ei liian pitkään pieni sormeensa. Niin, niin, sitten tulee. Siinä on saattaa sormikin, jos ei kypsää kyllä, mutta totta. No mites tuosta, kun sä tihkuu jotain nestettä läpi, niin Se on hyvä merkki. Et se on sen merkki. Se on sen merkki, se rupeaa tapahtumaan sisällä. Vähän yllätyksi. Se jännittää, mitä sieltä paljastuu. Tämä löytyy. Tästä mä annan turistille tällaisen hienon ruokkailun välineen. Nyt me otetaan puukko. Jaha. Ja rupeamme avaamaan näitä. No niin, niin. Katsotaas. Täällä löytyy kuule mehevää kasviksia. Mehevää kasvista. Okei. Okay. Mikäs tämän voipaperin merkitys tässä? Voipaperi pitää kosteuden paremmin siellä. Ei tarttu alumiinifolio kiinni. Ja pysyy tuote parempana siellä, muhempana. Ja paremmin kypsyy siellä. Okei, eipä ole tullut tommonen ikinä mieleen. Ja tässä on sitten puruveden haukea, mikä on kasviksilla myös täytetty. Tuppa kasvisruoka nyt sulle. No mutta se on ihan hyvää, terveellistä siis. Terveellistä ja mikä katoo, miten voi tirisee siellä oikein lilluu voissa. Eikö se on myös terveellistä? Se on terveellistä, voita täytyy saada. Hyvä. Annapas tuo teräase piiloon, niin mä annostelen sulle heti maistiaisen. Siellä onko siellä porkkanaa? Porkkanaa, lanttua ja purjoa ja punajuurta. Nostetaanpa sulle siihen kasvista. Se juustoa on siinä, tuore juustoa vai makua antamassa. Täältä saattetaan lisää kasvista ja lisää haukea. Mites tuo, onko tämä oikeasti haukea? On. Tämä on ihan oikeita haukea. Yllättävän vähän tässä on ruotoja tässä. Onko tämä puruveden hauki tämmöistä, että tässä... Kyllä tässä kyllä löytyy ikävä kyllä ruotojakin, mutta on yritetty sen verran hyvin fileiksi vetää. Että... No niin, maista ja kerro mitä mieltä olet.
No katsotaan. Kannatteko tulla tänne asti syömään? Maistetaan tätä haukea tästä. Tässä on ilmeisesti tätä tuorejuustoa. Siinä on voita. Onpa hyvää. Tekis me tulla närppimään sun annokseen, mutta jätäänpä nyt väliin.